Tässä mulla on tosiaan näitä turkin hoitovälineitä. Otin just paketista ihan uusia. Ostettu tosin jo ajat sitten. Mun olisi tarkoitus tosiaan vähän lyhentää ton notan noita karvoja tuolta mahapuolelta ja tassuista. Ne kasvaa aina niin pitkäksi. Tässä on tosiaan tämmönen kaksipuolinen harja. Toisella on tämmöiset metallipiikit. Toisella on sitten tämmöistä harjaa. Ja karsta, kohtuu iso. Ja sitten tämmönen kampa. Tää on uskoakseni ihan hyödyksi tossa leikkaamisessa. Nää on tosiaan, nämä 3 on Viltemasta ostettu. Siellä on aika halpaa ja ihan kivoja tuotteita. Sitten mulla on vielä tämmönen furminaattori. Tää on joku kopio, eli ei ihan aito. Tää on mustista ja mirristä. Ja tässä on tosiaan tällainen terä. Terä, millä lähtee sitten. Siis tommonen harjaterä, millä lähtee sitten sitä ylimääräistä karvaa. Tätäkin voisi taas käyttää. Tätä mä oon käyttänyt ennenkin. Tää on ihan tosi hyvä. Kyllä. Ja sitten, älkää nyt ottako musta mallia. Mulla on tällaiset sakset, jotka ei ole tarkoitettu tähän, vaan nämä on ihan paperisakset. Älkää käyttäkö tällaisia. Oikeasti pitäisi olla sellaiset pyöreäkärkiset, ettei tökkää noilla terävillä. Mutta mulla ei nyt oo sellaisia. Täytyisi kyllä varmaan hankkia. Mutta tosiaan näillä nyt leikkaan tällä kertaa. Ja toi Lottakin pyörii tossa. Silloin vähän tylsää. Se ei osaa taas oikein olla täällä mun huoneessa, kun se ei ole vähän aikaa ollut. Lotta! Hieno tyttö! Sillä on nämä korvat taas aika pahassa kunnossa. Mä en tiedä näkyykö. Ne on aika punaiset ja likaset ja inhottavat. Täytyisi nekin putsata. Toi on tosi paha kyllä. Et se on varmaan se, kun nyt on aloitettu toi raakaruokinta, niin siitä tulee se puhdistusreaktio, niin se on sen takia vähän nyt pahana. On se ollut kyllä nappuloillakin tommonen, mutta kyllä se siitä varmaan lähtee ihan pikapuoliin. Eli tosiaan Lotalla on tosi paljon karvaa tassuissa. Täällä on tämmöisiä pitkiä hahtuvia. Ja hei, ei sitä nenää siihen tielle. Täällä on tällaista pitkää näissä jaloissa täällä takana. Ja sit maha on täynnä tällaista untuva hahtuvaa, mikä kerää itteensä ihan kaiken lian tuolta ulkoa. Ja häntä sillä on nyt aika kivassa kunnossa. Siitäkin voisi ehkä lyhentää osan noista karvoista, että ne ei olisi aina ihan kurassa, mutta ei sit muuta. Ja sitten harjataan tietysti koko koira läpikotaisin ensin. Saa nähdä, onko täällä paljon takkuja. Mä en tiedä, koska tää on viimeksi harjattu, kun tää ei ole niinku ihan mun oma koira. Selkäpuolella tällä Lotalla on tosiaan tämmöistä aika lyhyttä ja hyvää karvaa. Aika kiillotonta tosin, mutta tää ei mene tästä niinku takkuun eikä kastu helpolla eikä mitään. Mutta sitten toi mahapuoli on vähän tollanen onnettomampi tapaus. Aika paljon siitä lähtee karvaa. Nyt on taas karvanvaihtoaikakin sopivasti. Kerätäis tuohon niitä. Jos keräisi tarpeeksi karvaa, niin vois melkein vaikka tehdä lankaa siitä, niin voisi tehdä koiran karvatumput tai jotain muuta. Hei, äläs istu. No, harjataan sitten täältä edestä ensin. Otan kanssa toi seisominen on vielä vähän hakusessa, että se ei vielä sitä ihan ymmärrä, että pitäisi seistä joissain tilanteissa, että esimerkiksi kun kuivataan pyyhkeellä, niin silloin ei saisi istua, koska silloin ei pysty mahan alta kuivaamaan ja sellaista, että kyllä se tästä pikkuhiljaa alkaa hahmottua, kun tehdään niitä juttuja ja opetellaan sitä käskyä lisää ja näin, niin kyllä se sen seisalteen osaa ihan hyvin niin nousta siis istumasta seisomaan käskystä, kun vähän kädellä
näyttää suuntaa, mutta muuten se on vähän silleen vielä hakusessa. Se ei tuu vielä ihan niin selkeänä, kun istuminen tulee ihan. Tänään se istuu ihan kiltisti tuolla pihallakin lenkin aikana. Tuollainen määrä karvaa lähti ensimmäisellä harjauksella. Eli tämmönen reilun jyrkillinen. Ja sitten voisin vetää ensin tuolla furminaattorilla vähän sen. Ja sitten vähän leikataan. Lotta, seiso. Seiso. Joo. Seiso. Hyvä. Kyllä tällä aika hyvin lähtee. No niin, nyt on furminaattorilla vedetty koira kertaalleen ja karvamäärät triplaantui, että kyllä siitä vielä aika hyvin lähti. Nyt otetaan sit sakset käteen ja kampa ja katsotaan, että kuinka paljon karvaa siitä vielä lähtee. Näillä. Kohtuu siistiltä se alkaa näyttää. Äskeiseen verrattuna teidän on tietysti paha sanoa, kun sitä videosta nyt ei ihan näe. Mutta mä en taida kuvata nyt tätä, koska mä en saa tätä kameraa varmaan pysyä missään. Mä voin tietysti kokeilla. Mutta en takaa, että saisin kuvattua tätä leikkausta, koska mulla täytyy tosiaan olla koira aika hyvin hanskassa siinä vaiheessa, että se ei tilo itteensä. No niin, ensimmäinen tassu on valmis. Se näyttääpä tassulta. En tiedä sitten lopputuloksesta, että minkälainen siitä tulee, mutta aika hidasta hommaa tää on. Lottaa kiukuttaa, ei huvittaisi olla paikallaan. Tai sit huvittaisi vähän liikaakin ja sitten ei pysty seisomaan. Jatketaan. No niin, koira on nyt tosiaan karvaton, eli tässä on nämä, mitkä lähti harjaamalla. Ja sitten noi lähti leikkaamalla tassuista ja mahnalta. Ja täytyy katsoa, jos mä saisin vaikka järkkärillä otettua kuvan siitä koirasta. Se on nyt tuolla muualla. Ja mun mielestä siitä tuli kuitenkin aika kiva. Tuo oli oikeastaan ensimmäinen kerta, kun mä edes ylipäätään liikkasin koiran karvoja. Että siihen nähdään aika hyvä, että ihan näyttää koiralta ja silleen. Se voi tosin olla, että se ei nyt kauaa pysy tommosena, koska sillä on muutenkin karvanvaihtoaika, niin se on varmaan kohta ihan yhtä kauhea karvapallo. Mutta semmoista tänään.